Tervetuloa seuraamaan mun matkaa Puolan Gdanskissa. Tää ei ole tosiaan uusi maa mulle. Mä oon ainakin 3 kertaa käynyt aikaisemmin Puolassa, Krakovassa, Varsovassa ja Poznanissa. Nyt on Gdanski sekaa kertaa. Hotelli on saavuttu ja lentokenttä tuin Boltilla. Ei vittinyt lähteä noiden kassien kanssa pelleilleen julkisilla nyt. Ja Boltilla sai tosi halvan kyydin, että oikohan 44,70 slotia Puolan rahaa, eli noin 10 euroa nykyisellä kurssilla. Niin se on kyllä kohtuullinen hinta ja jostain luin netistä, että siitä lentokentän edestä ne taksit, jotka odottaa, saattaa ottaa sellainen 100-200 slotia, että 10-30 euroa säästin tuossa hommassa. Ja nyt vähän vaihan tässä ehkä vaatetta ja käyn vessassa ja sitten lähennettiin ruokaa tuolta kaupungilta. Alkaa tulla pimeä tuo ulkona, kello tulee 4 marraskuuta eletään ja puhutaan väliä suunnilleen, niin lähdetään kumminkin etsiä ruokaa, katsotaan saadaanko jotain vielä kuvattua. Vedetään jos nyt nopea tällainen pieni huonekierroskin tähän, eli ovesta on tultu sisään, niin oikein on veski, Inva varusteltu. Siellä on kaivetta ja suihkutuolia ja näin poispäin. Sitten oikealle kun jatketaan vessasta, niin siinä on vähän kahvia ja teetä ilmaiseksi, vedenkeitintä ja minibaaria. Tässä on sitten huone, että sieltä löytyy telkkari-ikkuna, tällainen leveä parisänky ja molemmilla puolilla on ihan hyvin tilaa, niin mahtuu pyörätuoli liikkumaan. Nyt on tosiaan otettu hotelli vastaan, joka näkyy siinä taustaa. Tää alkaa olla tosi pimeä ja ulkona, veikkaan, että mun GoPro se ei paloteho riitä, vaikka kuinka käytän tätä lamppua, mutta niin kuin tiedätte, niin mä oon tuollainen maitobaari-fani näitä aikaisemmilta Puolan reissuilta ja lähdetään googlettelemaan ja katsomaan, onko tässä lähellä vielä joku maitobaari tähän aikaan auki. Päästään kokeilemaan ensimmäistä maitobaaria ehkä Gdanskissa. Ja 300 metrin päästä löytyi lähin maitobaari, joka pitäisi olla vielä tuossa 1,5 tuntia reilu auki, niin lähdetään katselemaan, mikä meininki siellä on. Google jopa mainosti kai, että pääsee pyörätuolilla sisään. Ainakin UKP on tosi kivan näköinen mesta tää maitobaari tässä takana. Tässä vilkkaan kadun varrella ja tuntuu muutenkin, että sunnuntai iltapäivällä illalla. Tää on tosi kiva ja sellainen elävä kaupunkikuva ja paljon ihmisiä liikenteessä. Miellyttävän uuden paikka tää maitobaari. Ehkä mun mielestä tyylikkään mitä on tähän mennessä ollut näitä maitobaareissa. Toki ehkä hinnatkin oli pikkasen korkeammat kuin yleensä, että nyt tuli vahingossa otettu jotain tuosta kylkiäistä vielä possun ja perunaa ja jonkun kylkeä, niin kokonaisinta oli mehun kanssa melkein 10 euroa. Mutta tuossa olisi saanut myös kanan uudelikeittoa esimerkiksi parista eurosta ylöspäin ja näin poispäin. Lähdetään maistamaan. Ei mitään valittamista tästä kotiruokamaista. 3 ihan hyvän kokoista perunaa ja iso tuollainen possupala. On kyllä kiva paikka. Kelpaa syödä tää ekaks ruoas Gdanskissa. Tosiaan pahdettua possuniskaa on tää mitä tilasin ja se on kyllä tosi mehukasta ja hyvää tossa kastikkeessa. Nopea mitä tossa listat katterin, niin se possuniska ja perunat yhteensä, niin piti olla euroa sellainen 5-8-7, et sit kun mä otin ton, tää oli täynnä tällainen iso mukki mehua ja sit toi jonkun lisukkeen, niin sit tuli se melkein 4 euroa sitten vielä lisää. Toi lisuke tuli nyt vahingossa otettu, että kysyi jotain, että otanko, ja mä sanoin, että ihan sama, kun mä luulin, että se kysyi, että millaisessa muodossa laitetaan perunat, mutta tuli sitten toi lisuke tuohon, mitä en varmaan nyt valitettavasti syö, niin muuten olisi ollut hyvin kohtuullinen tää hinta, että se on varmaan 7 euroa. Mut joo, on kyllä vähän tällainen normaali hienompi maitobaari ehkä, ja sit huomaa just, että on se pääkadu, niin ehkä se näkyy vähän hinnassa, mutta tosiaan oikein hyvä kokemus ja ensimmäinen ruokailu täällä Gdanskissa. Tuo ensimmäinen maitobaari täällä Gdanskin reissuun kokeiltu. Ehkä pelkän ruoan maun ja paikan hienouden perusteella olisi voinut antaa vaikka sellaisen 3,5-4 tosta. Tietysti se on omaa hölmöyttä, etten ymmärtänyt mitä ne kysyivät, että laitetaan lisäksi siihen, mutta jos olisin tiennyt pelkän sen peruna ja possu ja mehun, niin olisi varmaan saanut vähän paremman arvosana. Mutta nyt tietysti kun tämä kokonaisuus nousi 10 tällaisessa paikassa, mikä mun mielestä pitäisi olla aika halpa, niin ehkä sitten siitä joutuu tiputtaa sen sinne 2,5.
mutta omaa hölmöyttä, että ehkä kolmonen on reikumpi. Ne, jotka on mun matkailuvideoita enemmän katsellut, tietää, että mä pyrin ostamaan joka paikasta, uudesta paikasta, missä käyn, niin shottilasin. Reikä ei sen huonolla prosentilla, että varmaan alle 50% paikoista muistin ostaa, mutta piti tähtää ekana päivänä tää Gdanskissa tarkkailuun, niin 16-18 slotia, että sellaista reilu 3-4 euroa oli tässä hinnat. Meikkaiset 3 euron pintaa löytyy, koska puolesta on isommasta kaupungistakin siihen hintaa ostan. Ei tässä riitä GoPros väriteho tai pimeä tai mä en osaa laittaa asetuksia, mutta tässä taustalla on tämmöinen hieno jokimaisema ja tulee vähän se Kööpenhaminan Nyhavn, missä käytiin myös reikä mieleen. Oltiin siellä yhtä pimeä se aika, eikä tuu kuvasta kovin valosaa, mutta pitää tuoda huomenkin katsoa tätä ihan tässä lähellä hotellia, mutta on kyllä komeita kuppilaa tuossa joen varrella ja hienoja värejä ja hienoja rakennuksia. Tosi kivan näköistä ja olosta täällä. Tuossa on ilmeisesti kun Palestinan puolesta mielenosoitus äsken. Se on aika rauhanomainen ja rauhallinen. Poliiseja siinä oli silti katsomassa ympärillä. Varmaan paikallisia juuria sieltä päin olevia ihmisiä. Tulee kyllä sellainen niinku Puolan vipa. Ehkä jollain tapaa Kööpenhaminan vipa, jollain tapaa Amsterdam vipa. Jollain tapaa ehkä myös Tallinnan vipa. Mut tykkään kyllä Gdanskista ensisilmäyksellä. Tuo on kyllä hieno. Tänne rantakatu joen varressa. Siinä on upea karuselli. Ja vastapuolella on tuollainen maailmanpyörä ja siinä Gdansk-kyltti edessä. On vähän sellainen fiilis, että kesä täytyy tuoda joskus tänne uudestaan, eikä pelkästään kuvaamisen takia, vaan sen takia, että on se tupla-aika valosaa kokea ja nähdä asioita, mutta on kyllä upean oloinen kaupunki. Täytyy antaa propsit siitä, että Gdansk-kyltillä on jonkinnäköinen ramppi keskeltä, että pääsee tonne tasanteelle kanssa. Nyt olisi sitten ensimmäinen päivä kierrelty pitkin Gdanskia. Tuli varmaan tuollainen 4 tuntia ainakin kelautuu ympäriinsä vaan pimeätä Gdanskia. Ja ei oikeastaan tullut mentyä minnekään sisälle, ettei tullut käyty juuri sitten sen ensimmäisen maitobaarin jälkeen missään ravintoloissa tai kuppiloissa. Yhtä bissää yritin käydä juomassa ehkä sellaisen 3 tunnin kelaun jälkeen, kun ajattelin, että jotain on pakko juokki. Mutta ei rehellisesti sanottu nuppunut, en tiedä kertooko se siitä, että on tuossa vanhaksi, mutta ehkä sellaisen niinku 1/4 olutta sain juotua. Tykkään kovastikin Gdanskista ja ehkä sellainen ristiriitainen fiilis vähän tulee, koska en osaa tarkalleen sanoa, että miksi, mutta tosi kaunista on ehkä yleisesti ja sellainen niin kuin eläväinen kaupunki, että tosi paljon ihmisiä liikenteessä, niin siitä tulee kyllä hyvä fiilis. Ja pakko joskus varmasti tulla kesällä uudestaan tänne, niin tosiaan näkee sitten pitkällä aurinkoisella valolla, pitkänä aurinkoisena päivänä vähän paremmin vielä, mutta nytkin on vielä paljon näkemättä ja huomenna sitä aurinkoisen lähdetään paremmin tutkimaan ja kuvailemaan lisää, että varmaan sitä uudempaa puolta vielä näkemättä. Musta tuntuu, että on muutenkin laaja alue, että nyt on tullut tätä ehkä vanhaa kaupunkia vähän tästä turismimestaa kierreltyä. Nyt on kello ehkä sellainen 20:09 paikallistaika ja tunti enemmän Suomessa tässä hotellilla jo ja vähän katselin YouTubea ja rentouduin ja ajoin nukkumaan. Ei tule oikein mihinkään ravintolakaan eksyttyä, vaikka yritin sellaista pitkään etsiä, niin haistin vaan jostain kaupasta tällaisen patongin, josta on nyt puolet syönyt. Olisi varmaan pitänyt ymmärtää, että hot strips meinaa jotain tuista, että kun siellä on jotain tuollaisia leivitettyjä kanoja, majoneesia ja vähän salaattia, niin heti koettu suuhun, niin sellainen poltto valtas suu, mutta eiköhän tästä hyvä tuu. Hyvää yötä ja palataan huomenna asiaan. Tervetuloa toiseen päivään ja mun ensimmäiseen kokonaiseen päivään täällä Gdanskissa.
kello on vähän yli 9 ja tuli käyty tuossa suihkussa ja aloitettu aamu rauhassa. Ja tää on kyllä tosi kiva onnen tää aamupala, että kyllä tää varmaan jokaiselle jotakin tuntuu löytävää. Itse tuli otettu muroja ja vähän leikkeleitä, makkaraa ja vähän kurkkutomaattia ja vesimelonia, sämpylää ja kaakaota ja mehua. Olisi se ollut vielä kaikkia kaloja ja pateita ja hedelmiä ja olisi voinut tehdä vastapuristettua mehua ja monenmoista. Mutta näin lähdetään tähän päivään. Nyt nautitaan aamupalasta ja sitten lähdetään, tutustumaan Gdanskiin taas vähän valoisammalla kuin eilen. Täytyy kyllä Novotel Gdansk Centerin aamupalalle antaa pisteet, että kahvikoneesta loppu niin sanotusti kaakaa, että sieltä tykääkin sellaista veden näköistä litkuu pelkästään. Sitten sanoin tuossa ystävällisesti henkilökunnalle siitä ja he sanoivat, että tuovat pöytää sitten. No, tuli vähän parempi kuin sieltä kahvikoneesta, että tuosta baarin puolelta kermavahdolla ja pahvipillillä tällainen hieno ravintola kahvia kaakao, niin kyllä kelpaa vielä maistaa näitä paikallisia puolalaisia leivoksia tai mitä vielä onkaan, mitä tässä jälkiruon päätteeksi vielä kokeillaan. Nyt on sitten hyvät aamupalat nautittu ja tänne raittiseen ulkoilmaan tultu ulos. Kello on 10 aika lailla tasan ja muutaman hyvän biisin kuuntelin tosta YouTubesta päivän fiilistä nostamaan. Ja tästä oikeastaan tästä hotellin edestä aika lailla 2 minuuttia tuohon niin sanotulle pääkadulle tai missä tuntuu, että kaikki tapahtuu, missä mä kävin eilen maitobaarissa syömässä ja missä on ravintoita ja kuppiloita. Vaikka kuinka paljon. Lähdetään taas tutkimaan, mitä Gdanskilla on tänään meille tarjottavana. Nyt sitten vielä vähän valosaakin aikaa tätä Gdanskin joenvartta, joka muistuttaa vähän sitä Kööpenhaminan Nyhovnia kyllä. Tuossa vastapuolella on aika paljon remppaa ja siinä eilen muutaman kerran, kun meni rantakatuun pitkin, niin sai mennä vähän toisille kaduille, että pääsi eteenpäin. On kyllä upeen oloinen paikka meikäläisen mielestä. Kävin tuossa ehkä 100 metriä taaksepäin, 50 metriä taaksepäin toisessa Gdanskin infopisteessä. Siinä oli pari porrasta. Kysyin siitä viereisen ravintolan tyypiltä, että pystyykö päästämään tai käymään kysymässä työntekijöitä sisältä, että pääsisi sinne. Siinä olisi ollut sellainen ramppi, olisin varmaan päässyt siitä työssä, mutta se oli suht jyrkkä, niin en sitten lähtenyt sinne sisälle. Pyysin sellaisen pienen opaskirjan, missä oli ilmeisesti esteettömästi Gdanskista jonkin verran, että sellaisen ainakin pystyy kysymässä täältä. Tuossa edessä on kuuluisa suihkulähde ja muutenkin hienoa maisemaa tässä. Tämä Neptunuksen suihkulähde tässä taustalla on yksi Gdanskin ilmeisesti tunnetuimmista maamerkeistä. Ja se on ilmeisesti alun perin ainakin veistetty 1600-luvun alussa ja sijaitsee Artuksen hovin edessä. Tuolta suihkulähteen kulmasta näkyy vielä paremmin ehkä, mutta siinä on kyllä museolla komea rakennus. Ainakin tässä jossain NS-pääkadulla on kivasti tällaisia penkkejä laitettu kadun varten, missä voi pysähtyä tuollaisia ihan tyylikkäjä penkejä istumaan tai rupattelemaan. Varmaan kesäkäytössä vielä kovemmassa, kesällä vielä kovemmassa käytössä, kun on lämmin istuskella paikalla, mutta kyllä tässä talvellakin porukkaa istuu. Tämä seuraava portti taitaa nyt vähän remontista ainakin se ympärys siinä, mutta tällaisia komeat portteja tuntuu olevan täällä ympäri kaupunkia.
portista tultu ulos. Ja siinä oikealla on jonkinnäköistä markkinapaikkaa. Kävin eilenkin vähän siinä kelailla. En tiedä, onko siellä tuossa joulumarkkinat. Luin jostain, että sellaisetkin täällä on ilmeisesti alkamassa. Olisiko jopa ollut 18. marraskuuta tai jotain vastaavaa. Tuo vasemmalla taitaa edes olla jonkinnäköistä ostoskeskusta tai jotain uudempaa. Lähdetään ehkä sieltä katselemaan. En ole varma, onko tuossa edes kauppakeskus vai mikä, mutta sivulta ainakin tuollainen hieno arkkitehtuurinen rakennus. Lähdetään katselemaan, mitä sieltä löytyy. Jonkinnäköistä kauppakeskus taitaa olla tässä molemmilla puolilla. Mäkkäri näytti löytyvän alhaalta. Siinä on tyylikkäät portaat alas. Näköjään tuo kulmas menee hissikin. Jotain jouluvaloja on laitettu tuohon taakse. Ja siinä sitten näköjään tuollainen vähän komeampi ja isompi joulukuusi. En tiedä, onko siihenkin tuossa jotain valoja. On kyllä komea paikka. Kiva tulla näillä keleillä vähän lämmittelemäänkin sisälle. Ja on kyllä sisältäkin älyttömän komea. Tässä menee suoraan edes joku tällainen purojoki. Ja siinä menee siltoja yli. Ja näköjään tuonne purojokeen on heitetty aika paljon rahaakin. Ilmeisesti tuossa myös kerrotaan, että ainakin tuonne paikkaan heitetyt, kanaliin heitetyt rahat lahjoitetaan hyvän tekeväisyyteen. Ihan muille pyörätuen käyttäjille vaan niitä, että kauppakeskuksista tosi hyvin just tosiaan löytyi invaveski. Ilmeisesti oli nyt varattu. Siinä on sellainen systeemi, että piti painaa kelloa ja sitten ne ilmeisesti kamerasta kattoo ja päästään sisään tai joku vastaava. Tää on tosiaan sen vanhan kaupungin pääkadun aika päädyssä, että tuo niistä porteista tuos ja suihkulähdekatua ja siinä on ne markkinat välissä ja sitten tulee tää ostoskeskus, kun on ylitetty pari tietä. Tää on lämmin ja kiva mennä. Taisin tulla nyt ylimpään kerrokseen, mihin pääsee hissiin ja tästä työspäin menee vaan liukuportaat tai portaat ylipäätänsä. Tää taitaa aika paljon tällaisia ruokapaikkoja, taitaa olla joku leffateatterikin tossa. Löytyy Mäkkäriä täältäkin, Burger King ja KFC:tä ja sitten jotain varmaan paikallisempia puolalaisia ja jotain mitä en niin tunne, Pizza Hutia ja tällaista. Täytyy itse asiassa varmaan syödä täällä jotain. Ja ihan tästä Burger King ja Mäkkärin välistä näyttäisi löytyvän taas invaveski. Tiedän, että mä esitän näillä mun matkailuvideolla ehkä liikaa vessoja, mutta pyörätuolin käyttäjille nämä voi olla tärkeitä, niin tosiaan nyt tästä yläkerrasta varmaan samanlainen kuin se alakerraskin oli, niin invaveski ihan siisti. Että on ainakin tällainen suht varma paikka tuo ja käyttää veskiä. Jos mä en nyt aivan erehdy, niin täältäkin löytyy tää Ruotsin lahja maailmalla, eli Max Burger, jota tuli tuossa kevään reilillä. Olisiko jopa ensimmäisessä jaksossa YouTubessa testattua. Tykkään kyllä. Tänään otetaan sieltä jotain muuta. Muistaakseni Varsovastakin löytyy ostarista Max Burgeri. Kauppakeskuksesta löytyy myös tämmönen komea tasainen. En tiedä, onko tää joku röökipaikka vai ihan vaan poistumisreitti. Tai itseasiassa nää komeat portaat, jotka näytin sieltä ulkoilta päin, kun odottelin valojen vaihtumista suojatiellä, niin näkee vähän joka puolella. Tästä kun käännän kameran, niin näkyy etukulmassa se, mitä sanoin ehkä mahdolliseksi joulutoriksi tuolla sen Rossmann kaupan takana. Ja sit siellä edessä näkyy myös sportti vähän, mistä tulin vanhan kaupungin katua pitkin tänne. Siellä ehkä vähän näkyvästi italialaisesta tuli tilattua. Ilmeisesti jonkinnäköistä carbonara-pizzaa oli nimeltään ainakin. Ja Pepsi. Kaksi tällaista ihan kivan kokosta leipäpizzaa tai mitä liian onkaan. Niin kokiksella 7 euroa aika lailla. Täytäis maistaa. Päällinen on tosi hyvä. Siinä on jotain vähän toista parmankin kuin tapasta päällä. Sitten juustoa ja jotain soosia, majoneesia. Leipää vähän tällainen
vähän niinku tota paahdettu tai pannulaulu tai sellainen ranskaleipä. Tällainen ilmava mehevä sisältä. On kyllä meikäläisen maku. Ihan hyvä. Annetaan tänne 3,5/5 tälle. Ja siitä täytyy vielä sanoa, että oli positiivinen yllätys, että mä luin tosiaan, että mulle tulee 1 $, kun mä sanoin, että nyt 1 pala. Sitten siellä 7 € hintaa tuli 2 $. Tää on oikeesti aika iso tää 1, mä oon yhden jälkeen aika täynnä. Mullahan on aika valtava käsi, että se ei anna nyt ehkä oikeeta kuvaa tästä, mutta tää on kyllä tosi hyvän kokoinen. Nyt on upea ostari kierreltu ja kyllä mä sitä voin suositella, jos varsinkin tällä vähän syksy-talviaikaa sattuu olemaan ja haluu vähän lämmintä ja jos haluaa sen varmaan paikan, missä on ihan siistit sisävessat ja sitten myös monenlaisia ruokapaikkoja. Seuraavaksi lähdetään etsiä Pyhän Marian kirkkoa. Oltiin varmaan jossain vaiheessa huomattavasti lähempänäkin, kun oltiin tuolla vanhassa kaupungissa, mutta se on hyvä vähän kelailla ees. Täällä oli 8,5 metriä tästä suunnilleen mapsin mukaan, niin saadaan taas vähän liikuntaa. En ole varsinaisesti kiinnostunut, kun en itse käytä, enkä tiedä minkälainen politiikka täällä on, mutta jonkinnäköisiä kannabistuotteita saa ilmeisesti ostettua täällä ihan automaattista ja tuolla vanhassa kaupungissakin näin jonkinlaista myymälä aiheesta. Tää taitaa nyt ainakin ilmeisesti olla josta Pyhän Marian kirkkoa ja ilmeisesti ainakin Euroopan suurin tiilikirkko pitäisi olla, saattaisi olla, että sitä on ilmeisesti vaikea hahmottaa mistä suunnasta, lähdetään katsoa sitä toisesta suunnasta kohta. Kyllähän siinä jonkin aikaa kesti kelata ympäri tätä Pyhän Marian kirkkoa ennen kuin löysi paikan, mistä sinne pääsee sisälle. Tosiaan vähän lähteestä riippuen, niin toi Pyhän Marian kirkko on Euroopan tai maailman isoin tiilikirkko. Ja rakentaminen vei lähes 160 vuotta 1300- ja 1400-luvuille. Ja sisälle pitäisi mahtua ilmeisesti 25 000 ihmistä. Kirkkoon kuuluu 31 erillistä kappelia, 37 ikkunaa ja yli 300 hautakiveä. Kirkon torni on 78 metrin korkoinen. Ja jos haluaa kiipeillä, niin 400 askelmaa vielä huipulle. Olihan se ihan upea sisältäpäin ja tosiaan ehkä Euroopan tai maailman isoin tiilikirkko. Jossain mä luin netissä, että marraskuun lopulle saattaisi olla tää kesäkauden niin sisäänpääsy sekä torniin että tonne kirkkoon, mutta ainakaan tonne kirkkoon ei nyt mun mielestä ollut mitään sisäänpääsy, kun itsekin kävin siellä sisällä ja torniin näytti olevan, jos haluan 400 porrasta kiivetä, niin sisäänpääsy. Tuossa oli jonkinmoinen kynnys kyllä tonne sisälle, että on vaikea pyörätuen käyttäjänä mennä, mutta vähintään avustajan kanssa sitten tai jonkun kaverin kanssa onnistuu. Tässä pitäisi olla itse asiassa joku nätti katu ihan tämän kirkon kulmalla, niin lähdetään tutustumaan siihen. Vastakkaisella puolella kirkkoa, missä oli sisäänkäynti, niin on tämmöinen Marjatska-katu. Ja tätä oli kehuttu monessa paikkaa ehkä kauneimmaksi kaduksi täällä Gdanskissa, että joku vanhoja kauppiaiden taloja. Ja nytkin ilmeisesti kaikkea pientä myydään tässä kadua, ehkä enemmän taisi turistitavaraa, mutta lähdetään katsoa, on tämä kyllä tosi hieno oloinen katu. Mitä netistä luin, niin ilmeisesti tämä Marjatska-katu saattaa kesäaikaan aika tukossakin turisteja. Onhan tämä kyllä tosi kiva, aika tämmöinen just kapeen oloinen, mutta nättöjä värikkäitä taloja. Ei täällä vanhassa kaupungissa missään kohtaa mene sellaista ihan tasaisen sileitä asfaltia, mutta kyllä sanoin, että ei tätä Marjatska-katua ehkä just kannata manuaalipyörätuen käyttäjälle suositella, että aika tällaista pomputtelevaa on reitti. En sitten tiedä kuinka alkuperäisessä kunnossa nämä on, mutta tosiaan noi portteja on taloihin sisälle. Ja hienoa tunnelmaa, kahviloita ja sitten kaikkea pieniä matkamuistomyymälöitä tuntuu olevan tää Marjatska-katu täynnä. Nyt alkaa Marjatska-katu olla lopussa ja suosittelen kyllä käymään ja tuolla toisessa päässä tosiaan on se Pyhän Marian kirkko, niin ne voi yhdistää samalle reissulle. En ole googletellut mistään netistä, että millaiset arvosanat on saanut, mutta eilen kun pimeällä menin tästä ohi, niin tää Ostro Pizzanapolia, mikäli onkaan, niin oli koko ilan pari kertaa, kun meni ohi ihan täynnä ihmisiä ja jonotti koko ajan ihmisiä sisälle. Ja nyt siinä jonottaa kanssa ihmisiä koko ajan sisälle.
Eli kannattaa perehtyä, jos tykkää hyvästä pizzasta, luulisin. Nyt ollaan tää sama satama-alueella, missä käytiin eilen. Missä on Gdansk-merkkiä valoissa illalla ja karusellia ja maailman pyörää. Tuossa takanaan menee tää rantareitti, joka tulee sieltä joelta ja sillan päältä, mistä mä oon pari kertaa sanonut, että näyttää vähän Tanskan Kööpenhaminalta, Nyhavnilta. Nyt se on vaan rempassa, niin ei pääs koko matkaa tätä rantaa tue. Tuossa on tosiaan eikäseltä edessä nyt toi karuselli. Nyt ei oo vaan mitään valoja siinä eikä pyörittää hetkellä. Siellä menee maailman pyörä ja näkyy ehkä Gdansk-merkkikin, joka on illalla tosi komeissa valoissa siellä. Tää on mun mielestä kyllä tosi hienoa aluetta. Nyt lähti itse asiassa karusellikin pyörimään. En tiedä kertooko se siitä, että tähän aikaan vuodesta kumminkin on suht paljon puolalaisia tai paikallisia täällä tai näin poispäin, koska tuossa kumminkin yritettiin äsken tarjoa mulle tuosta jotain venekiertoajeluun, niin ensin tultiin puhumaan puolaa. Ja sitten vasta englantia, kun kerroin, että puhun englantia, vai kertooko se vaan siitä, että mä näytän puolalaiselta. No, aivan se ja sama. Tää silta, mitä mäkin oon jo pari kertaa käyttänyt, kun tullut tuolta toiset puolet, missä on toi karuselli, niin tähän maailmanpyörä ja danskyltti puolelle, niin on tuollainen nostosilta. Ja siinä se näköjään hienosti nousee ja varmaan sit kohta menee sit joku isompi laiva tai vene aalto, joka ei muuten mahtuisi. Eihän se valtava ollut, mutta just sen kokoinen ja sen verran sitä mastoa, että ei se olisi mennyt siitä alta mitenkään. Siis olisi reilusti isompi kuin mitä se silta olisi sallinut mennä. Oli kyllä hieno nähdä tällainenkin. Musta tuntuu, että mä en ole ikinä ennen livenä nähnyt tuollaista nostosillan nostamista ja laivan alimenemistä. Ja nyt sit ollaan täällä taas Gdansk-kyltillä, missä kävin eilen illoakin ja silloin siinä oli upeat valot. Ja ehkä en ole vaan varma, näkyykö silloin tässä GoPro-videossa niin hyvin, niin näytetään nytkin, että siinä on ihan kivasti tehty jonkinnäköinen ramppi, että pääsee tonne päälle ehkä pyörätuojen käyttäjänäkin sit ottaa kuvaa vaikka itsestään Gdansk-kyltin kanssa. Tuleeko tää meikäläisen kuva tässä samalla videolla otettu? Siellä taustalla näkyy komeasti, kun on toi silta osoittamassa tuonne suoraan taivaalle ylöspäin. On se kyllä jännän näköinen. Erilaisia järeen kokoisia ankkureita. Siinä näkyy tää maitobaari, missä kävin syömässä eilen. Tässä porttien kuvatussa kaupungissa, niin nyt ollaan lähellä mun hotellia ja takana on vihreä portti Brahma Cielona. Seisoo Glukitarkin ja Motlava-joen välissä. Se rakennettiin aikoinaan kuninkaallista residentiksi, mutta siihen tarkoituksesta ei kumminkaan lopulta käytetty. Puolella entisellä presidentillä Lech Walesalla oli kuitenkin rakennuksessa henkilökohtainen toimisto. Rakennuksessa toimii kumminkin Gdanskin kansallismuseo, yksi toimipisteistä, johon kootaan väliaikaisia näyttelyitä. Vuonna 1870 perustuvalla museolla on kaikkiaan 6 toimipistettä. Onhan se ihan näyttävää ja pakko sanoa, että pari kertaa kun siitä on aikaisemmin mennyt ohi ja kelannut läpi, niin en ajatellut, että siellä olisi tuollaista kaikkea toimintaa sisällä ja tuossa oli jotain presidentin toimitilojakin. Aikaisemmin ei tullut hyvin perehdyttyä asioihin ja tässä mun aikaisemmin esittelemän suihkulähteen takana, niin toi torni ja rakennus on
Gdanskin kaupungin taloja. Tornin pitäisi ilmeisesti olla Gdanskin korkein ainakin jonkun lähteen mukaan. Mun mielestä huipulle meni 200 porrasta ja eikö siellä kirkos mennyt huipulle 400 porrasta, että onko se sitten niin eri kokoisia askelmia, jos taas korkein torni. Mä oon nyt tässä kaupungin talon edessä ja kun mä sen kaupungin talon kuuluisin huone on punainen sali, jonka koristeita onnistuttiin piilottamaan toisen maailmansodan pommituksilta. Tässä rakennuksessa pitäisi myös tosiaan olla se museo, joka on ilmeisesti Gdanskin historian museo. Ja katsotaan, jos lähtisin tutustumaan vähän siihen. Okei, siihen museoon ei käytykään tutustumassa, ei ilmeisesti soveltunut pyörätuolia. Jotain se itti jostain keskiviikosta, että voisiko soveltu siihen pyörätuolia, en ihan ymmärtänyt. No, mä lähden keskiviikkoa aamuna, niin sikä ei ole väliä. Nyt ollaan jännä äärellä. Lähden ensimmäistä kertaa julkisella liikkumaan täällä Gdanskissa. Tässä on tullut joku puolen tunnin julkinen matka. Tai no, puoli tuntia yhteensä, siinä on vielä 850 metriä kelaamista, mutta menen tuosta asuinaluetta katsoa, olikohan Chaspa nimeltään vai olikohan se katutaidealue sitten Chaspa nimeltä, että siellä pitäisi olla talojen seinissä hienoja taideteoksia. Katsotaan mitä tässä tulee. Nyt ollaan ilmeisesti jonkinlaisessa raitiovaunussa ja oli tällainen matalalattia raitiovaunu. Ilmeisesti tuossa vielä tuossa maassa kääntyvä ramppi, mutta sitä ei nyt tähän hätään saanut, mutta onneksi pääsin sisään pieni rako siinä oli. Nyt on selvitty noin 25 minuutin juna raitiovaunu Mikäliä matkasta ja nyt olisi sitten vielä 10 minuuttia kelaamista sinne katutaide asuntoalueelle. Oli keskimmäinen raide, niin ihan positiivista, että hissit pelas päällä ja ei joutunut hyppimään portaita. Nyt ollaan Chaspassa tällaisessa Gdanskin kaupungin osassa, jossa on paljon tällaisia betonikerrostaloja ilmeisesti neuvostoajalta. Tää on saanut uutta hienoa elämää ja väriä seiniinsä, kun täällä on ilmeisesti yli 60 tällaista muraalia näiden kerrostalojen seinässä ja poliittisia ja muitakin kannanottoja niissä ilmeisesti ja monenlaista muuta. Lähdetään tutkimaan, minkä näköisiä maalauksia on näissä kerrostalojen seinissä. Taas kännykällä, kun alkoi toi GoPro pelleillä, että nyt on varmaan kierretty muraaleja ja sen, mitä mä kiertelen. En nyt varmaan ehkä ihan 60 löytänyt, mutta tosi kivasti. Ja suosittelen kyllä tulla tänne, jos yhtään tuo se katutaiteen ystävä. Oli meikäläisen mieleen ainakin. Muutenkin ihan kivan oloinen tää lähiö, tai miksikä tätä sanoisi, että tästä betonikerrostaloa löytyy. Mutta oli paljon niinku leikkipihoja lapsille ja löytyi useampi ulkokuntosali ja skeittiparkkia ja tenniskenttä ja monenlaista toimintaa, että oli kyllä kiva paikka. Tässä tosiaan taitaa olla pieni lähiö tässä muraalimestan kulmalla ja siinä on paikallinen kauppa, jos tuli käytyä ja ostin vähän puolalaisia suklaita ehkä joululahjoiksi jollekin ja tässä on ilmeisesti pupia ja jotain kahvilaa, kuppilaa, ravintolaa, pientä ja jotain muuta toimintaa. Nyt tuli kyllä koettua puolalaista vieraanvaraisuutta. Tosiaan joku 1,4 kilsaa sieltä muraalipaikasta, niin tuli kerattua tällaiseen maitobaariin, kun oli laittanut mapsia, että mistä löytyisi. Tai vähän tällainen enemmän, mistä mulla on ehkä aikaisemmin kokemusta, vaikka Krakovasta ja Varsovasta. Tosi paikallinen, pieni, ehkä vähän reilu hotellihuoneen kokoinen paikka. Ja puolaksi pelkästään menut käänsi tuollaisella kamerakääntäjä niitä. Ja siis sitten siinä jonkinnäköisen sopan. Oli joku puolalainen makkarakeitto ja hälyttömän hyvä. Vähän sellaista kuin saksalaistyylistä vaaleat makkaraa oli siinä ja kananmunaakin oli siinä keitossa. Ja no kaveri ei suostunut millään ottaa muuta maksua, että mä halusin maksaa todellakin ruokani ja kaikki muut otti siinä kyllä kortilla. Ja mä sitten menin ruoan jälkeen vielä kiittää, että oli oikeasti hyvää ja kääntäjän avulla ja laitoin, että haluaisin maksaa ruoan ja se pyöritteli päätänsä ja huitteli käsillänsä, että ei ota maksua muut vastaan. Että nöyrä kiitos tälle maitobaarille. En odottanut tällaista, enkä odota jatkossakaan, mutta
tuntuu kyllä hyvältä tollainen tietysti, vaikka ei keiton ja mehun hintaa soukku joku 3 euroa suunnilleen tässä paikassa. Nyt on tullut vielä pyöritty jonkin aikaa täällä katutaidepaikan lähellä. Muutama tunti tullut pyöriskeltyä ympärinsä ja tosiaan kävin syömässä keittoa ja vähän kauppakeskuksessa vielä vessassa ja asioimassa. Mutta ilmeisesti sen verran on tullut kumminkin liikuttua, että paluumatkasta on tullut pidempi. Että 40 minuuttia näyttää, että julkisilla ja sitten lopussa vielä 1,3 kilsaa keraten, niin hotellille. Lähdetään sitä suorittamaan. Nyt ollaan tässä ratikassa ja siinä on ystävällisesti naiskuskikin tai kuka nyt vielä ohjastaakaan tai on vastuussa tästä raitiovaunusta, niin tullut auttamaan, mutta ei vetää itteni sisään ennen sitä. Kanet suht matala lattia kumminkin. Tuli todettua myös, että jos on valinnut tuolta Google Mapsista esteettömyysasetukset tuohon julkiseen, niin ilmeisesti se on ihan fiksu homma eikä pidä jäädä omien päitten muilla asemilla kun se opastaa, koska mä jäin tossa yhdellä asemalla kun näytti kiinnostavalta ja siinä ei oo kyllä mitään pääsyä pois sieltä raiteelta muuta kuin pitkät portaat, niin no onneksi löytyi sitten seuraava vaihtoehto ja tai itse asiassa vielä lopulta lähemmäs hotellia, niin kaikki hyvin. Tuli saavuttu ensimmäistä kertaa hotellihuoneeseen sitten aamun lähdön jälkeen ja kello olisi nyt 7:30. Tuo alkaa olla tosi pimeätä tai on tosi pimeätä ollut jo useampi tuntia. Mä veikkaan, että GoPro jää nyt tässä kohtaa kämpille. Mä lähden vähän vielä kiertelemään ja katselemaan tonne nauttimaan, kun huominen päivä on ennustettu koko päivä sadetta, niin pitää nauttia vielä tästä kuivasta kelistä tänään. Oikein mahtava päivä ja jatketaan huomenna jossain merkeissä. Se olisi tiistai mun toinen kokonainen päivä Gdanskissa ja myös oikeastaan viimeinen päivä täällä, että huomenna aamulla on heti melkein lento. Tänään ennustettu koko päivä sateista keliä, että se on vähän ikävä tietysti, mutta lähdetään silti tutustumaan vähän Gdanskiin vielä. Otin tossa hitaan aamun, kävin 9 kyllä aamupalalla ja sit makoilin siinä hetken sängyssä ja otin rauhassa suihkut ja kuuntelin vähän podcastia. Ja ollaan tossa puolispäivin ja lähdetään kiertelee vähän. Eilen kävin yhdellä olueella vielä siinä igalla. Oikohan baarin nimi joku Red Light, ei liity mitenkään tähän Amsterdamin punaisten lyhtyjen alueeseen. Oli sellainen monessa paikkaa mainostettu ja oikein tosi tyylikkään luonne baari. Sisään pääsi muistaakseni ihan hyvin pyörätuolilla. Mut siinä oli vaan yksi taso, missä pystyi olemaan pyörätuolista. Sitten alakerras oli ilmeisesti vähän enemmän klubimainen paikka, missä voi tanssia ja näin poispäin. Siinä oli pitkät portaat ja sitten siinä oli sellainen pieni ylätasannekin, johon oli muutama porras. Pienenä plussana täytyy antaa, että ainakin siinä oli sellainen vessa, mihin mahtui pyörätuoli, ettei sit varsinaisesti invavessaa ollut, mutta kyllä siinä ihan niinku tilaa oli mun mielestä saman verran kuin monissa invavessoissa, niin siitä pisteet. Lähdin tosta hotellilta vähän jotain sivukatua, mutta ihan just ollaan tossa pääkadulla. Tää alkupätkä tätä vanhan kaupungin katua ennen porttia, jonka mä eilen myös esittelin, niin on tällaista suht tasasta ja sileätä jalkakäytävää. Keski on tuollaista vähän vaikeampi kulkusta ja portin jälkeen muistaakseni on aika pelkästään tuollaista ns. Vähän vaikeampi kulkusta, jos on pyörätuojen käyttäjä. Ja happirikas keli tällä hetkellä. Nyt ei ainakaan pahastu vettä, että tällaista pientä tihkua, mikä ei olekaan häiritse. Tällä sadesäällä huomaa, että portin jälkeinen keskiaukio on aika hiljainen. Itse asiassa ei tääkään ole niin paha vielä pyörätuolikelata, että ei ole mitään pahinta mukulakiveä tosiaan vielä tässä kohtaa ainakaan. Noi sivukaudut on paljon pahempia, tuli äsken käyty vähän kelailemassa niilläkin. Ohi kun tästä menin, niin joku tällainen Danskin olikohan tai joku Shakespeare-teatteri osui silmään. Minä menen nyt itse teatteriin, mutta osui vain silmään, että tännekin on joku pyörätuolireitti. Sitä kaipaa vielä. Olisikohan täällä sitten ovet, kun matkalla ei tuu mitään muuta paikkaa ainakaan vastaan, mistä olisi, ei ollut portaita, niin ehkä tästäkin jollekin vinkki. Siinä on taustalla tuollainen teräksinen puu ja se on ymmärtääkseni tehty Gdanskin 1000-vuotisjuhlan kunniaksi ja siihen sepät ympäri maailmaa on niin tehnyt osia ja siinä on erilaisia puun osia ja erilaisia lintuja ja ymmärtääkseni aika ajoin siellä sit lisätään uusia osia. Ihan jännä tääkin.
Taitaa olla jonkin sortin juna-asema. Mä ajattelin lähteä katsoa seuraavaksi tonne Sopottiin reun. Onkohan 11 kiisan päästä jotain sellaista, niin Euroopan pisintä laituria. Ei tullutkaan lähettyä Sopottiin katsomaan Moloksikin kutsuttua Euroopan pisintä laituria. Juna-asemalla parista paikkaa kyselin infosta ja muotoinen julkisen liikenteen lippuja. He eivät osanneet sanoa, että kuuluuko se siihen. Mä en jaksanut jäädä enää selvittelemään, kun siinä oli varmaan puoli tuntia tullut pyöritty. Ulkoon tosiaan vähän tulee vettä, niin tulin tähän kauppakeskukseen kanssa, mitä eilen esitteli. Ja tässä on tää yläkerran ruokamaailma, missä on paljon vaihtoehtoja. Ja otin jonkun tällaisen kebab-mestan. Tän näköistä kanakebabilla. Eli ei nyt ehkä välttämättä kebabia olekaan, mutta kanalla ja ranskiksilla ja valkosipulikastikkeilla. Lähdetään maistaa, ainakin tuoksuu ihan hyvältä. 7,5 euroa oli hinta kokiksen kanssa, että mun mielestä ihan kohtuullinen. Ja maku on kohdilla, ei siinä hirveästi voi mennä pieleen, kun on ranskalaisia kanaa ja valkosipulikastiketta. Mikäs tälle nyt antais arvosanaksi, sellainen 3,5-4. Mä en oo kovin kriittinen näiden ruokien suhteen, jos mä tykkään, mutta tää on oikeesti ihan hyvä kyllä. Voisin tulla syömään uudestaankin, jos olisin pidempään Gdanskissa. Oikein hyvä toi kanakebab-boksi. Täyttävä. Tuo aivan täys olo ja kello alkaa olla 2. Pari tuntia vielä valosaa. Mulla on vielä se shottilasi löytämättä, minkä mä ekana päivänä kerroin, että tätkin ajattelin etsiä. Mä haluisin vielä löytää se halvemmauksen 3,5, kun mä uhosin, niin... Mut jos ei löydy, niin haetaan se. Mä en oo nähnyt mua nimittäin. Nyt ulos ja shottilasin metsästykseen. Tano, maras. Nyt löytyy hyvä turistimyymälä. Tää on niinku 40 slotia osa. Osa on 18 slotia, mutta sit mun mielestä on ehkä jopa tyylikkään, niin se on vaan 12. Se on varsin kohtuinen, eiköhän me siitä mennä. Nyt löytyy hyvä paikka ostaa tää shottilasi. Ikkunasta näkyy, että se oli 40-kin ja paljon kalliimman hinnoilla sloteissa shottilaseja. Itse sain 12 slotilla. Mun mielestä oli paljon tyylikkäämpi kuin ne kalliimmatkin. Ja 12 slotia on sellainen 2,70 €. Tästä on tyylikäs pinta ja sit tollanen kuva, jonka minäkin tunnistan täältä kaupungista, niin se on hyvä. Kello on iltapäivä 3 ja huomaan, että pääkatu alkaa elävöitymään vähän. Ja meikään se kierros alkaa varmaan laittaa Gdanskissa tänä aikaa tehtynä. Et on tässä taas varmaan muutaman tunnin kelailu ihan vaan ympyräänkin. Ympäriinsäkin ja ei oikein enää mitään mielessä, mitä kuvailin se näyttäisi. Että jos joku haluaa sitten museoihin ja tällaisia, niin käy tutustumassa itse. Ja netistä löytyy kumminkin infoa paljon myös pyörätuen käyttäjille ja muille. No niin, tuli vielä noustua tosta sängystä ja ajattelin lähteä tuohon pääkadulle vielä, vaikka mä oon yleensä vähän sitä vastaan, että mennään pääkadun ravintoloihin, kun mä oon sitä mieltä, että niissä riittää asiakkaita muutenkin ja niitä ei ole pakko olla sen takia niin hyviä tai niin hintalaatuisuudeltaan loistavia, koska niissä tosiaan riittää asiakkaita muutenkin, mutta mä ajattelin tossa joku päivä, tai siis eilen kattelin, että siinä oli sellainen kivan näköinen pizzeria, niin mä ajattelin, että sellainen pizza voisi olla vielä tähän iltaan hyvä ja tuli tosi itse asiassa hotellirespas tilattua myös itselle aamuyöhön herätyssoittohuoneeseen ihan varmuuden vuoksi, kun mulla on aamu 7 lentoja. Pari tuntia aikaisemmin ajattelin olla lentokentältä pyörätuolissa. Se on varsinkin hyvä, että aina voi kestää asiat vähän pidempään ja avustuspalveluita pitää varmistella, että pääsee lentokoneeseen ja näin poispäin. Niin videot pitäisi tosiaan varmaan olla suunnilleen kentällä ja 3 tilasin tuossa soitohuoneeseen, niin ehtii siinä sitten vaikka käydä suihkussakin vielä ja ottaa kyydin lentokentällä. En mennytkään siihen pääkadun paikkaan, mitä olin ajatellut, vaan katselin TripAdvisorista, että tällainen joku paikka, jonka nimeä en nyt muista, niin oli saanut
4.5 tähteä 5, niin testataan nyt, että voiko TripAdvisori luottaa. Ja, margarita pizza oli pikkasen päälle 6 ja kalliimmat pizzat on jotain 10. Mulla oli pikkasen alle 10 ja katsotaan miltä näyttää kohta. Pepsi otettiin kyytipohjaksi. Tää on bissepaikka myös aika paljon, että olikohan se, että yli 100 craft beeriä löytyi listalta. Nyt on tullut pizza pöytä ja ainakin tosi kivalta näyttää. Sitten laitetaan eka pala testiin. Kai toi GoProhon tuo sen valon päälle saattaa vähän vääristää. Väärejä. Tässä on jotain, mä en nyt muista tähän rehellisesti, että toi vaan nyt italialaisesta, enkä muista edes nimeäkään. Jotain pekonin tapasta. Aika tomaattinen maku. Maistuu siitä, että on tehty laadukkaista aineksista. Ainakin täällähän niinku ruoanlaitosta mitään ymmärtämättömän makuun. Tomaattinen maku johtuu varmasti myös siitäkin, että tässä on kirsikkatomaatteja ja tietysti tomaattipohja. Hyvä pizza. Voisin sanoa 3.5/4/5. Sitä on vaikea määritellä ihan tarkalleen. Nyt on pizza syöty ja kyllä se oma makuunsa on ehkä 3.5 sitten lopulta oli. Oikein toimiva. Listan mukaan pizza sisässä mozzarellaa, pancettaa, kirsikkatomaattia, parmesaania ja arugulaa. Tää on ainakin aika viihtyisä paikka mun mielestä ja kyllä tänne ainakin bisselle kannattaa vaikka tulla. Paikan nimihän tosiaan oli Under Beer. Ja kokonaislasku oli 55 slottia, joku vähän reilu 13 euroa. Pizzahan oli yksistään 39 slottia, että se taitaa olla pikkasen 9 euroa itse asiassa pelkästään. Oikein hyvä kokemus. Oli tosiaan toi Under Beer ihan kiva kokemus. Yksi sivukatu tosta pääkadulta. Ja siinä oli hauska tapa ilmeisesti kumminkin vähäistä sellainen olut kuppia ja käsityöläisoluita tai jotain pienpanimoluita, se on jääkaapissa. Menus oli muuten kaikki ihan hyvin esitelty, mutta sit siinä oli niinku bissen tilauksen ohjeet, että mieti mitä haluat esittelessä meille ja tue kanssamme jääkaapille ja jotenkin, että kato mitä otetaan sieltä tai tehdään yhdessä päätös ja sit voi tehdä saman uudestaan. Tulin uudestaan tänne Red Light-mestaan. Täällä on aika hämärää sisällä, että tuon valon päällä niin varmaan vielä vähemmän näkyy mitä tuossa ympärillä, mutta tää on kyllä kivan tunnelmainen paikka ja tällä tiistaina on itseasiassa baaritiski ikään kuin pojan jono. Sekä tuo äskeinen pizzabaari että tää Red Light-baari, niin mä tykkään meiningistä, että siellä pizzamestassa tuntuu, että kaikki tunti toisensa ja ihmisiä lappas sisällä ja kaikki halas toisiinsa ne baarimikot ja kaikki. Ja pajien perukkaa pyöri siellä baaritiskin takana välillä, vaikka ei ainakaan töissä ollut kaikki. Mutta Red Lightiskin huomaa, että eilen kun kävin täällä, niin osa, jotka ovat tuolla tiskin takana eilen, niin ovat nyt asiakkaina tässä. Ja osa, jotka istuivat eilen tässä, niin ovat nyt tiskin takana duunissa. Niin tämä on vähän niin kuin tällainen kotia hengailun mesta selkeästi ja enemmän tällainen kulttuuri täällä Puolassa. Tai siltä ainakin vaikuttaa näiden parin paikan puolesta. On ihan kiva, tuossa tuli käytyä vielä pizzan jälkeen tosiaan siinä Red Light Barissa muutamalla bissellä. Siinä tuli sellainen pari suomalaistukkoa kanssa ja siinä juteltiin varmaan tunti pari. Oli ihan mukava. Mukavat keskustelut vielä siinä. Kiitti heille, jos näkevät joskus tämän videon. Nyt on aika lähteä nukkumaan kämpille, jos tässä sellainen 5-6 tuntia saisi nukuttua ennen kuin pitää herätä lähteä lentokentälle. Kyllä hotelli respaakin 3.30 herättämään, 7 se lento vasta lähtee, mutta pari tuntia ennen haluan olla ainakin kentällä pyörätuolinkäyttäjänä. Se on ihan tarpeellista. Tästä katsoa, mitä yöllä saa Bolttia vaikka tilattua. Pääsee sillä sitten hyvin kohtuuhintaa ehkä kentälle tai millä lähtee, niin hyvä on hyvissä ajoin ylhäällä. Olko ihan loistava reissu Gdanskissa ja tuun varmasti joskus kesäaikaan ehkä uudestaan tänne. Se olisi aamu joku 3.45. 3 oli ekan kerran itse herätys, nukuin vielä parikymmentä minaa ja 3.20 ja nousin ja 3.30 soitti respaki, kun olin tilannut. Kaikki hyvin ja nyt ollaan hyvin ajan lähes lentokentällä. Käyn palauttaa respa-avaimen ja tilaan Boltin itselleni, niin katson, että niitä osalta vielä saa se 46 slotin hinta, tai 10 euroa, niin kohtuu homma.
kaikki mennyt hyvin täällä hotellissakin ja Gdansk on kohdellut hyvin. No niin, nyt on tilattu Boltista auto ja meni noin minuutti kun tuli paikalle ja tän Skoda Fabia Kombi ja 10,5 euroa oli hinta, 46 jotain slotia. Eli kaikki hyvin, lentokentällä ollaan matkalla hyvissä ajoin. Nyt on kentälle saavuttu melkein tunti etuajassa, sit 2 tunnista, niin mä pyrin olemaan kentälle etukäteen. Matka meni oikein hyvin ja mä tykkään tosta Boltista kyllä sen takia, kun se tosiaan näkee sen hinnan etukäteen ja se maksetaankin etukäteen jollain Google Playlla tai Google Payllä tai sitten jollain mulla maksukortilla. Ja ei tarvitse vääntää sitä kuskikaan hinnasta. Ei ollut tietysti hotelliaamiaista tähän aikaan, niin otin tosta takas tuolvasta hauskan näköisestä Paulin kahviokärrystä jonkinnäköisen kanapatongin ja sitä nautin tässä nyt ennen kuin hän tsekkailee itteeni sisään lennolle. Nyt on turvatarkastuksetkin läpäisty ja täällä kansainvälisellä puolella. Täällä on itse asiassa tällä niin kello aamu 5 tosi hyvin kaikki kaupat ja ravintolat jo auki, että palvelut pelaa varmaan itsekin pitää tuossa Tax Free Shopia vielä vähän kierrää ja katsoa, jos sieltä nyt jotain sattuisi matkaa. Turvatarkastus meni ihan hyvin, on ihan virkaintoinen miestarkastaja, joka siinä pyörätuen käyttäjänä aina piippaa tietysti se kone, minkä läpi mennään, se läppivalaisia tai mikä liian onkaan. Ja sitten ne tekee käsin tarkastuksen sulle, pyörätuoja aina piippaa. Itse asiassa nyt tuo Turun päässä kun lähti, niin ensimmäistä kertaa varmaan musta tuntuu, että mä oon kumminkin aika paljon matkustanut, niin tänne naisoletettu turvatarkastaja teki mulle sen käsitarkastus. Ei nyt itse häiritse mikään tapaa henkkohtaisesti, mutta myös mun mielestä on asia, että lähtökohtaisesti nainen naiselle ja mies miehelle. Tosiaan, nyt lähdetään varmaan Tax Freeta kattelemaan, kun porttiikaan ei ole mun mielestä ilmoitettu vielä, että mistä on lähty. Nyt mä oon tällaisessa kuljetusautossa, mikä viedään lentokoneelle pyörätuolin käyttäjä. Tää on tällainen käytävä tuoli valmiina, ja sitten kuljetetaan paikalle, että oma tuoli menee ruumaan ja sille ei mahtuisi edes sinne penkkien väliin. Tuossa oli takana tuollainen lava, jolla nostettiin mut ylös tänne autoon ja tällä saa kuljetettu ihan tosiaan sinne koneen ovelle, ettei tarvitse portaita kantaa ylös. Jaki numer? 37A. Tak? Tak, 37A. Handlook? Asek. Foto, daj kawałek do przodu, Andrzej. Just a moment. It's okay? Yes. Please. Thank you so much. Okay, no problem. Thank you. Thank you so much. No niin, nyt on saavuttu lentokoneeseen. Ensimmäisenä tuodaan pyörätuolin käyttäjänä. Toisella käytävä tuoli tuotiin mut tänne. Ja nyt on sit mun osat Gdanskin reissu ohi. Matka enää Turkuun ja sieltä ajan kotiin. Mä lopetan tän videon tähän. Ja jos oot päässyt tänne asti, niin tilaa ihmeessä mun kanava. Niin näet jatkossakin, kun mut tuetaan reissuvlogeja eri puolilta maailmaa. Myös vähän ekstriimiä välillä.